No niin, Susirajan punamustien YouTuben iskuryhmä löysi taas tänne jäähallille, tunki itsensä kutsumatta ja kuultiin, että on tämmöisiä hyviä uutisia täällä kerrottavana ja niinhän täällä olikin. Tässä tutun näköinen mies on vieressä, eli Pentti Matikainen, ja puheenjohtajan pallille sitten hyppäsit istumaan. No joo, mä sain tunnustelun tuossa, olisiko pari viikkoa sitten, ja käytiin muutama debatti siitä, että mitä tämä homma on, ja halusin mietintäajan sitten, ja tietyllä tavalla myöskin perustietoa seurasta, että missä tämä seura menee kaikilta osaltaan taloudellisesti, urheilullisesti, ja sen jälkeen niin kävin myöskin itteni kanssa tämmöisen syvällisen peilikeskustelun, että haluanko olla enää jääkiekossa mukana ja onko kipinä ja liekki tälle hommalle, ja totesin, että edelleenkin se liekki palaa siellä, ja halusin myöskin siinä mielessä niin tuoda sen kokemuksen, näkemyksen, osaamisen joensuulaiselle jääkiekkoille, koska mä koen, että mä oon tehnyt mun koko urani, työelämän urani mennyt läpi niin jääkiekossa, eli mä oon varmaan ensimmäisten joukossa Suomessa, jotka on niin kuin koko työelämänsä elantonsa ansainnut jääkiekolla. Ja koska Joensuu on tarjonnut mulle sen mahdollisuuden, että mä oon täältä päässyt lähteä liikkeelle, ne perustat on täällä tehty, niin mä koen myöskin, että tietyllä tavalla mä haluan antaa nyt, kun mulla koen, että on annettavaa joensuulaiselle jääkiekkoilulle. Heillä oli silloin aikanaan paljon mulle annettavaa, niin mä yritän nyt myöskin antaa oman panokseni joensuulaisen jääkiekkoilun eteen. No niin, se kuulostaa hyvältä. Nyt ei tässä noihin muihin pelijuttuihin eikä tämmöisiin paljon puututa, mutta fanitoimintahan on yksi olennainen osa jääkiekkoseuraa tai sitä tukevaa toimintaa, niin miten siihen näkisit tärkeänä nyt tämmöisen? Jokipojilla on tämä, en tiedä, oletko jo kerennyt tutustua, mutta virallinen faniyhdistys Susirajan Punamustat ry. Ja ollaan nyt muutama vuosi toimittu, niin miten siihen näkisit tämmöisen tärkeyden niin kuin seuran kannalta? No mun mielestä siis se on erittäin tärkeä, ja siis ihmiset, fanit, he on erittäin sitoutuneita. Tällä hetkellä mä sanon, että ollaan Suomessa periaatteessa kaikissa urheilumuodossa, mutta ennen kaikkea jääkiekossa ollaan terveellä pohjalla fanitoiminnassa. Siellä ei ole kriminaaleja mukana, että se on itse tarkoitus esiintyä ja tulla esille, vaan ollaan todella sen oman joukkueen takana kannustamassa heitä. Ja mun mielestäni pitäisi edesauttaa ja tehdä kiinteitä yhteistyössä kaikkien organisaatioiden, siis seurojen, näiden faniyhdistysten kanssa, ja luoda yhdessä se tilanne, koska he tuo halliin tietyn fiiliksen ja muuta. Ja mä oon myöskin ollut joukkueessa, jolla on 73 faniklubia, eli Frankfurt Lions, ja hei, kaikkien niiden kanssa välillä se tuntui myöskin aika työllistävältä valmentajasta, seuran johdosta, koska kaikkien kanssa piti tehdä yhteistyötä ja kaikkia palvella samalla tasolla, mutta myöskin sitten kun näki, että mikä on se fiilis hallissa, me ollaan vielä niin kuin suomalaisessa jääkiekkoilussa valovuosi jäljessä keskieurooppalaista fanitoimintaa ja sitä, mikä ilmapiiri sinne halleihin on saatu luotua. Ja sitä mä kaipaan, että jos joku päivä me saadaan, me ollaan nyt jo suosituin urheilumuoto mitattuna katsojaluvuilla, mitattuna millimetreillä tai sekunneilla mediassa, mutta me ei olla siinä suhteessa, että me jos saataisiin vielä toi katsomopuoli ja fanitoiminta sille tasolle, mitä se on esimerkiksi Keski-Euroopassa, niin mitä tämä voisikaan olla sitten tämä laji Suomessa. Hyvinhän meillä on punamustilla jokipoikien kanssa yhteistyö sujunut, mutta mitä siinä nyt luulisit sitten, että mikä voisi olla semmoinen, joku semmoinen asia, mitä seuran puolelta voisi niin kuin punamustien tai punamustien puolelta seuran puolelle, mikä olisi semmoinen mukava asia nyt näin äkkiä? No mun mielestä tietysti avoin kanssakäyminen, keskusteluja, koska tiedetään, että mitä seura haluaa ja mitä fanit haluaa. Ja sitten käydä keskustelu siitä, että mikä on realismi ja mitä voidaan toteuttaa. Että ennen kaikkea mä koen, että ihmiset motivoituu, kun heitä kuullaan ja heidän kanssa keskustellaan, molemmat osapuolet. Ja tämmöinen välitön suhde pitäisi olla koko ajan päällä. Että ei rakennu semmoisia muureja, että seura ei arvosta meitä ja meillä on kaikki paskoimmat paikat tuolla hallissa tai muuta, vaan käydä se keskustelu ja löytää sieltä yhteinen nimittäjä. Kyllä. Näinpä sitten varmaan yhteyksissä tullaan olemaan kauden mittaa tämmöisissä asioissa ja
oikein paljon tervetuloa Joensuun Susirajan Punamustat ry:n puolesta. Kiitos.